Tässä on pottu nyt. Nyt on tukka lyhennetty ja se on pottu täällä terve. Hallo, se on pottu koira täällä. Minä olen Julius Jupiter. Tankilla ensin ja sitten lähtee käymään tuossa kiuruveellä ja kiuruveellä niin mulla on palettiharjoitukset sinne, minä olen palettijoukkueen kapteeni, niin käypä siinä ja tuota näin pois päälle. Kympillä laitettiin. 12 eurolla laitetaan tuikattaa bensiiniä. No niin ja lähettäpä sitten. Polokastanko vähän? Noin. Pikku polokas. Siinä ostaisi jonkun herran riejun jäänyt kuin tikkupasku. Ojaassa olisi pyörinyt tuolla niin sontahoussa. Sontahoussa on ollut vielä. Kaikkihan tietää kellä. Nyt on Kiuruvelä käyty. Kiuruvelä käyty ja lähdettiin tästä ajelemaan Iislaamme kohti. Niin ei siellä juotiin ja siellä nussittiin. Kehällä tiedät oli bussit niin. Ja siellä juotiin ja siellä nussittiin. Keväällä tyhjät oli bussit, niin. Kiuruvesi otki city, kuule. Ja kolinkka soi, pillu ja se haisee ja kolinkka soi. Jumala potusta kyntömiehen loi, pillu se haisee ja kolinkka soi. Minä pillu nestettä lasista join. Minä se olen Hermanni Murmeli. Minä se olen Hermanni Murmeli. Sillä tuossa oven takana on. Katsotaanpa sillä verhopäristä. Katsotaanpas tieltä puoleen. Ei näkyy nyt tuolta. Ei meidän oo kuule, kun mun on aina kuulokkeet korvilla. Mitä sä yleensä teet? Tietokoneella kun on, niin mulla on tätä kuulokkeet. En minä kuule tätä koputusta. Koira. Sen minä kuulen aina kun koira ruppee haakumaan. No sen nyt kuulee aina. Mutta ei mitään pojat, kiitoksia. Joo, ei vaan. Minä lähden. Joo, sillä pojat on näköjään jää kokista ja. No sillä on raho. Pojat toi rahka ja batteria ja kokiitto ja sitten se lappu. Tässä olisi potulle vähän hiluja ja kokiitto ja jungletti ja
sunnuntaipojalta. Lupasit torilla mulle sen ES. Potaitoidaanko? No joo, minä tänne pikkukaverille joku päivä sen ES-hommun. Hommun pikkukaverille sen ES ja näin. Apteekissa lähtee käymään emänelle. Ne ottaa särkyliäkkitä. Sillä joku flunssanuha mikä lie. Ne on sanonutkin sille, kun se kasvis. Ne on emänelle sanonut, kun se kasvis syö, että pitääkö niin ruokkaa syömällä, niin tuota pitää lihaa saada muutakin kautta kuin tuota jalkovelin kautta. Se vastustuskyky heikennä kyllä semmoisella minun mielestä, että kyllä pitää lihaa syödä. Itse en kyllä muista edes milloin on kippenä ollut, että en tiedä johtuu semmoista chili-hommista vai mistä, mutta en minä kyllä ihan pikkuflunssa ole. Ihan pikkuflunssa helposti tulee. Tuli muuten mieleen, että yksi juttu, minkä minä voisin, jos minä yrityksen vielä laittaisin, mikä se olisi, niin pornokauppa. Seksi myypi. Pornokauppa, mutta Islamissa on pornokauppa, mutta minä rakentaisin semmoisen vähän erilaisen konseptin. Sinne pornokauppaan tulisi privaatti. Ehkä Ukrainasta hakisin tai sitten Ukrainassa on melko hyviä. Tampereella silloin kun strippibarissa tuli käytyä, niin on ne ukrainalaiset tytöt, niin ai kylläpä rupesi veri kiertämään kuin jalkapelissä. Näinhän se, kun se sinne pimperonsakin levitti ja rupesi siinä pikku päässä, niin kyllähän sille vähän rahaa siinä tuli annettua ja näin. Mutta sitten minä lopetin, kun rahat loppu, niin se akka sanoi mulle, että tuo se on pankkiautomaatti lähellä, kun nostapäsä lisäämästä. Nyt, että kuule perkele. Luetko sinä nyt, että minä kaikki rahat sulle annan? Siihen kaikki niinku privaatit sinne tytöt ottaa poskeen pimppaa. Näin, ja sitten minä laittaisin sinne vielä kloorihole. Tiedätkö mikä on se kloorihole? No se reikä, kato tullut sen, niinku vaikka niitähän, minä en tiedä, että onko, minä en ole yhtä kloorihollolle nähnyt Suomessa, mutta on niitä jossakulma Helsingissä, saattaa olla Tampereella, mutta se on vaikka vessa mennyt, niin siinä vessassa on siinä on reikä, siinä seinä. Minä kun on vessat, niin siinä vessa seinässä on reikä. Niin sinne voi kikkelin työttää siitä reiästä sisään, ja sitten sitä voi joku immeä sillä toisella puolella joku. Miksi et, vittu voi olla Suomessa se kloorihole? Tielläkin voisi olla joka paikassa, maksissa, kaapossa. Sovituskopissa, maksissakin olisi kloriole. Sovituskopissa niin olisi ihan hyvä olla kloriole. Koko päivä olis sillä kaapossa vittu. En vätti, olis mukaan. Ei, en vätti, olis mukaan sillä kaapossa kloriole. Vittu kloriole, se olis koko päivä. Akkaso, että se missä sinä oot? Ja siinähän on se idea toisaalta, että et sinä voi tietää, emmekö sun munukkua mies vaan nainen, mutta ei sillä ole mitään väliä, kun et sinä tiedä. Ei sillä ole mitään väliä, kun ei sitä tiedä. Sitten tietysti jos parta ruppee tuntumaan sillä munnoopasta, niin kannattaa vetää sitä pois. Tai sitten kun kahtas siitä reijästä, niin kahtas niin persen reijä näkyy. Sanoin, että ei pysty nyt kyllä. Mutta joo. Mutta kun asiavideota toivottan, niin tässä on nyt asioita. Tässä on nyt sitä asioita, kun minä olen tämmöistä konseptia miettinyt. Mutta ei siinä mitään. Lopetellaan tämä päivä tähän. Näihin kuin vielä näihin tunnelmiin.